Rauha teille kaikille. Tämä maailma on hätää, kärsimystä ja tuskaa täynnä. Sen tulee näkemään ainakin tässä työssä. Ja minä uskon, että lääkärit, jotka ovat ammatikseen lääkäreitä, niin varmaan tietävät sen myöskin, mitä tässä maailmassa tänä päivänä on. Mutta me luemme nyt eräästä miehestä, joka on voittanut saatanan vallan, synnin vallan, sairauden voimat, ja hänen nimensä on Jeesus Kristus. Ja hänestä sanotaan Matteus 27, tällä tavalla, jae 28. Pilaatus sanoi heille, mitä minun sitten on tehtävä Jeesukselle, jota sanotaan Kristukseksi? He sanoivat kaikki, ristiin naulittakoon. Tässä on eräs kysymys, jonka maaherra Pilaatus esitti juutalaisille pitkän perjantain aamuna. Mitä minun on sitten tehtävä Jeesukselle, jota sanotaan Kristukseksi? Siinä muutamaa minuuttia aikaisemmin tämä kansajoukko ylipappien kiihotuksesta oli huutanut Barabbaan, ryövärin ja rosvon, vapaaksi vankilasta ja vapauteen. Nyt oli vielä eräs toinen vangittu mies, jota ei ollut vangittu rikosten tähden, eikä rosvoamisen tähden, eikä kapinan tähden, eikä pahojen tekojen tähden, vaan oli toinen mies, joka oli vangittu sen tähden, että hän uskoi, että hän on Jumalan poika ja tiesi, että hän on Jumalan poika. Vangittu sen tähden, että hän teki hyvää ihmisille, paransi sairaita, antoi syntejä anteeksi, antoi ihmisille uuden elämän. Ylipapit ja kirjanoppineet olivat kateudesta ottaneet hänet kiinni ja tuoneet Pilatuksen eteen. Ja nyt kun kansajoukko oli huutanut tämän rosvon Barabbaan vapauteen, niin Pilatus hätääntyneenä sanoo kansajoukolle, mitä minun sitten on tehtävä Jeesukselle, jota sanotaan Kristukseksi? Mitä minun on tehtävä Jeesukselle, jota sanotaan Kristukseksi? Kansa vastaa, ristiin naulittakoon. Pilaatus sanoi hätääntyneenä, mitä pahaa hän sitten on tehnyt? Mitä pahaa hän sitten on tehnyt? Ristiin naulittakoon, huusi kansajoukko. Eivät he vastanneet, mitä pahaa hän on tehnyt, koska he eivät voineet osoittaa, että hän olisi tehnyt mitään pahaa. Mutta näin piti tapahtua, että kirjoitukset kävisivät toteen. Yhden piti kuolla kaikkien edessä, ja tämä yksi oli Jeesus Kristus. Tämä Jeesuksen murhenäytelmä alkoi edellisyönä, niin kuin nyt vastaavasti meillä olisi viime yön. Hän oli tullut ratsastaan edellisenä päivänä Aasintamman varsalla Jerusalemiin. Sitten hän oli syönyt opetuslastensa kanssa pääsiäisaterian. Sitten hän vietti heidän kanssansa ehtoollista. Ja sitten hän piti heille pitkän puheen, opetuspuheen, joka löytyy Johanneksen evankeliumista. Useammassa luvussa hän puhuu heille pyhästä hengestä, pyhän hengen tulemisesta, pyhän hengen tehtävästä. Sitten hän rukoilee ylimmäispapillisen rukouksensa. Ja sitten hän keskustelee heidän kanssansa siinä ja osoittaa, mikä meidän tehtävämme on, palvella. Siinä käydään pitkä keskustelu ja mietiskely opetuslasten keskellä, kun Jeesus lausui sellaisen sanan, että yksi teistä tänä yönä kavaltaa minut. Yksi teistä. Opetuslapset sanovat siinä toinen toisilleen, kukahan se mahtaa olla? Kukahan se meistä mahtaa olla?
Johannes oli kaikkein lähimpänä Jeesusta, nojasi siinä aterioidessa Jeesuksen rintaa vastaan ja kuiskaa Jeesukselle, kuka se on, joka sinut kavaltaa. Enhän se vain ole minä. Jeesus sanoo Johannekselle, ei, mutta se on se, joka kastoi palan vatiin yhtä aikaa viiniin minun kanssani. Se on hän. Ja se oli Juudas Iskariot. Jeesus siinä vielä puhelee jonkun aikaa opetuslastensa kanssa. Ja sitten hän katsoo Juudas Iskariottia suoraan silmiin ja sanoo näin. Se, minkä teet, tee se pian. Tuli syvä hiljaisuus. Juudas nousee tästä veljesjoukon keskeltä ylös. Menee yksikseen ulos. Menee Jerusalemin kaupungille. Siellä hän tiesi, minne hän menee, sillä hän oli jo myynyt Jeesuksen vähän aikaisemmin. Hän kokoaa sieltä joukon sotilaita, papistoa, leeviläisiä, kirjanoppineita ja sitten sanoo heille, nyt tulkaa. Minä tiedän, mihin Jeesus on menossa. Me löydämme hänet Getsemanen puutarhasta hetken ajan kuluttua. Ja näin sieltä tulee Juudas Iskariot tuon rosvojoukon, pidätysjoukon kanssa. Ja hän oli sopinut heidän kanssaan siitä, että se, jolle minä annan suuta, hän se on. Ottakaa hänet. Tuo joukko lähestyy siellä. Soihdut palaa pimiässä yössä valaisten oudolla tavalla Getsemanen puutarhaa, missä korkeat kypreksit kasvoivat. Ja kaikki oli pimiä ja varjoisaa. Tämä joukon etunenässä tulee Juudas Iskariot, tulee suoraan Jeesuksen luokse ja antaa hänelle suuta. Jeesus sanoo, suun antamisellako sinä kavallat ihmisen pojan? Ja siinä soihtujen valossa katsoo vielä kerran Juudas Iskariotta kasvoi ja sanoo, ystäväni, mitä varten sinä tänne tulit? Ajattele, vaikka Juudas oli pettänyt Jeesuksen, myynyt hänet ja tulee pidättäjien kanssa nyt ilmi antamaan hänet, että oikea mies saadaan yön pimeydessä kiinni. Niin ajattele, millä rakkaudella Jeesus puhuttelee tätä petturia. Ystäväni, mitä varten sinä tänne tulit? Ystäväni, mitä varten sinä tänne tulit? Minusta tuntuu, että Juudaksella olisi tuossa hetkenä vielä ollut mahdollisuus katua. Muuten Jeesus ei olisi tällä tavalla häntä varmaankaan puhutellut. Mutta Juudas meni pois ja Raamattu kertoo hänestä. Kun hän huomasi, että Jeesus otettiin kiinni ja hän ei puolustautunut eikä paennut, eikä hänen opetuslapsensa puolustaneet häntä, vaan hän antautui näille pidättäjilleen. Niin Raamattu kertoo Juudaksesta, että hän katui, meni temppeliin, heitti rahat temppelin lattialle ja huusi siellä vielä siellä olevalle papistolle. Minä tein synnin, kun kavalsin viattoman veren. He sanoivat, mitä se meihin koskee, katso itse eteesi. Ja niin hän meni pois ja hirtti itseensä. Ja niillä rahoilla ostettiin pelto. Savevalajan pelto muukalaisten hautausmaaksi. Mutta Jeesus, hänet otettiin kiinni ja sitten hänet vietiin Hannaan ja Kaifan palatsiin aamuyössä. Ja kun hänet tuodaan sinne palatsin, esipihalle sinne, ei häntä viety sisälle ylimmäisen papin palatsiin, vaan pihamaalle. Siellä on eräs henkilö. Seisoo siellä jonkun matkan päässä portin läheisyydessä. Ja tämä mies oli Simon Pietari. Ja samassa laulaa kukko. Silloin Pietari muisti Jeesuksen sanat, että ennen kuin kukko tänään laulaa,
sinä kolmasti minut kiellät. Ja Pietari oli juuri 3 kertaa vannomalla kieltänyt tuntevansa Jeesuksen ihmisten pelosta. Ja Raamattu kertoo, että Pietari meni ulos ja itki katkerasti. Jeesus, kun oli tuossa pihamaalla ja näkee tuon rakkaan opetuslapsensa menevän portista ulos, Jeesus katsoi hänen jälkeensä rakkaudella, mutta Jeesus tiesi, että kun tuo mies kerran palajaa, hän vahvistaa veljensä. Ja niin tuli käymään. Pietari palasi takaisin, Jumalan kiitos. Hän ei mennyt niin kuin Juudas hirteen, vaan hän palasi takaisin. Mutta Raamattu sanoo, että hän itki katkerasti. Hän katui sitä, että hän ihmislasten edessä oli niin raukkamainen, että hän vannomalla kielsi tuntevansa Jeesuksen Kristukseen. Kyllä näitä raukkamaisia pietareita on Suomi täynnä tänä päivänä. Heidän sydämensä janoa ja ikävöi. Oh, jos minäkin olisi pelastettu. Jos minäkin pääsisin kerran taivaaseen. Kun minunkin maallinen majani kerran puretaan. Ja tämä elämän taistelu on taisteltu. Voi, jospa tietäisin, että pääsisin taivaaseen. Ne haluaisi tulla. Mutta sitten ihmispelko panee paulan. Ei uskalla tunnustaa Jeesusta herraksi. Mitä sanoo puoliso? Mitä sanoo lapset? Mitä sanoo naapurit? Mitä sanoo työtoverit? En minä voi, en minä voi. Jospa tänään olisi se päivä, jolloin sinä voit. Ja sinä voit, jos sinä tahdot, tunnustaa Jeesuksen herraksi. Jeesus otetaan kiinni, niin kuin jo sanoin. Ja siellä ylipapit, niitä oli 2, Hannas ja Kaifas. Oli molempien näiden pappiloiden portit olivat todennäköisesti olleet vastakkain. Häntä kuulustellaan molempien ylipappien edessä siinä. Toisen ensin ja toisen sitten. Ja Raamattu kertoo, että he kohtelevat häntä halveksivasti. Ja he tiukkaavat häneltä, sano se meille suoraan, oletko sinä Jumalan poika? Oletko sinä sen ylistetyn poika? Mutta heillä ei ollut valta tuomita Jeesusta kuolemaan. Heillä ei ollut valta tappaa Jeesusta. Koska roomalaiset hallitsivat silloin maata, siellä oli myöskin jo roomalainen oikeus istuin. He vievät hänet Pilaatuksen eteen. Juuri tämän maaherran eteen, josta tässä äsken minä luin tämän Raamatun jakeen. Pilaatus kuulustelee Jeesusta. Mitä sinä olet tehnyt? Antaa juutalaisten tuoda esille syyttäjiä, jotka syyttävät Jeesusta. Mutta Raamattu kertoo, heidän todistuksensa eivät olleet yhtä pitäviä. He eivät voineet osoittaa missään asiassa, että Jeesus olisi syyllinen. Pilaatus on niin vaikeassa tilanteessa, että hän ei tiedä, mitä hän tekee tämän miehen kanssa. Ja kun hän omassa tunnossaan hän tiesi, että tämä mies on annettu kateudesta hänen käsiinsä. Hän olisi halunnut päästää Jeesuksen, mutta kun hän pelkää kansaa, kansamassoja, niin hän ei löydä oikein ulospääsytietä. Ja hän oli käyttänyt jo tuo, minkä edellä mainitsen, että hän oli pannut 2 vaihtoehtoa. Varappaan tämän rosvon taikka Jeesuksen. Kun hän oli tapana pääsiäisen aina päästä 1 vanki irti. Ja hän pettyi, kun he huusivat Varappaan tämän rosvon irti. Pilaatus sai kuulla, että Herodes on juuri sinä päivänä pääsiäisenä vierailulla Jerusalemissa. Herodeshan oli sieltä Galilean alueella, piti sitä aluetta komennossaan. Herodeksella, kun hän tuli Jerusalemiin, niin hänellä oli tavallisesti noin 500-600 miehen vahvuinen sotilasosasto aina mukana suojelemassa ja varjelemassa hänen turvallisuuttaan. Ja nyt Pilaatus lähetti Jeesuksen Herodeksen luokse. Ajatteli, että hän ehkä pääsee irti tästä miehestä sillä, koska Jeesus on sieltä Galilean alueelta ja Herodes on juuri sieltä, missä hallitsee.
niin jospa Herodes ottaisi tämän asian käsiteltäväksi ja ratkaisisi tämän asian, niin minä pääsisin irti tästä miehestä ja tästä ratkaisusta. Jeesus tuodaan Herodeksen eteen. Sotilasosasto on siinä ympärillä. Upseereita on siinä. Ja Raamattu kertoo, että Herodes tekee Jeesukselle monia kysymyksiä. Mutta Raamattu sanoo, että Jeesus ei vastannut hänelle mitään. Raamattu osoittaa, että Jeesus oli vaiti. Ei vastannut hänelle mitään. Ja Raamattu sanoi, että Herodes suuresti ihmetteli. Ihmetteli, miksi tämä mies on vaiti. Sitten Herodes oli vielä toivonut sellaista asiaa, että hän saisi nähdä Jeesukselta jonkun ihmeen. Ei suinkaan Jumala lähetä taivaasta poikaansa jumalattoman miehen silmien eteen näyttelemään jotakin ihmeitä. Ei koskaan, eikä milloinkaan. Jumala lähetti poikansa taivaasta pelastamaan syntinen ihminen ja parantamaan sairas kärsivä ihminen. Mutta ei tyydyttämään ihmisten uteliaisuutta, tekemään vain ihmeitä. Joku jumalaton ihminen saisi katsella, no niin, minäkin näin ihmeen siellä. Jeesus ei tehnyt yhtään ihmettä Herodeksen edessä, eikä hänen sotilaitteensa edessä. Hän ei edes vastannut Herodeksen kysymyksiin, vaan oli vaiti. Raamattu kertoo, että Herodes joukkoineen kohteli häntä halveksivasti. Ja sotilaat pilkkasivat häntä ja herjasivat häntä. Oletko sinä juutalaisten kuningas? Oletko sinä kuningas? Ja sitten he ivasivat ja nauroivat. Oi, minkälainen kuningas. Tuollainen vaate kuninkaalla. Eihän sinulla ole purppuraista viittaakaan niin kuin kuninkailla on. Ja joku Herodeksen sotilaista riisuu häneltä hänen vaatteensa ja pukee hänen ylleensä purppuraisen vaipan. Rienatakseen ja pilkatakseen täytyyhän kuninkaalla olla viitta. Joku toinen sotilas pilkkaa siellä sanoo, eihän sinulla ole valtikkaakaan. Eihän sinulla ole hallitsijan sauvaakaan. Joku hakee sieltä ruovon, sitoo hänen kätensä ja laittaa ruovon siihen hänen käsiensä väliin. Joku sotilaista huomaa hänen päänsä. Eihän sinulla ole kuningas kruunuakaan. Kuninkaillahan on kruunu päässä. Joku sotilaista menee sinne pihamaalle, löytää sieltä orjantappura pensaan, tekee orjantappura kruunun ja tuo hänen päähänsä ja painaa sen hänen otsalle. Ja nauraa, no nythän sinä olet kuninkaan näköinen. Sinulla on viitta, sinulla on hallitsijan sauva ja sinulla on kruunu päässä. Nythän sinä muistutat kuningasta. Neljäs, viides sotilas siellä ivaa, mutta kun tässä ajassa usein kuninkailta kruunut putoavat niin herkästi, ettei vain sinun kruunusi putoaisi sinun päästäsi. Raamattu kertoo, he ottivat ruovon ja löivät häntä päähän. Voit ymmärtää, kun tuo orjantappura kruunu on hänen pyhässä päässään. Ja kun nuo perkeleen vallassa olevat sotilaat lyövät ruovolla tuon piikkikruunun kiinni hänen päähänsä, miltä se mahtoi tuntua. Veri alkaa virtaamaan pitkin hänen kasvojaan. Sitten joku sanoo sotilaista, tämähän on profeetta. Tämä mies on profeetoinut tulevista asioista. Ai, onko tämä profeettakin? On. Joku tuo sieltä vaatteen, peittää hänen kasvonsa.
Raamattu kertoo, että he polvistuivat hänen eteensä ja pilkkasivat. Ja sitten Raamattu jatkaa. Ja löivät häntä nyrkillä kasvoihin ja sanoivat, profetoi nyt meille, kuka sinua löi? Ja tuon suojattoman miehen, joka ei voinut edes nähdä, koska kasvot oli peitetty, he löivät hänen kasvonsa nyrkellä rikki. Ne silmänsä turposivat. Veri virtaa hänen kasvoistaan, huulensa turpoavat, kasvonsa pöhettyvät. Ja tulee nyrkinisku jälkeen. Sitten ne vetävät vaatteen pois ja Raamattu kertoo, he sylkivät häntä silmille. Sotamies sotamiehen jälkeen tulee ja sylkäsee näihin verisiin kasvoihin. Kuningas. Puolustaudu. Missä sinun armeijasi on? Käske nyt sotilaasi tulla. Ja kun he ovat aikansa herjanneet ja pilkanneet Herodeksen edessä, Herodes sanoi, että viekää hänet Pilatukselle. En minä ala tuo miehen kanssa mihinkään tekemisiin. Viekää hänet sinne. Pilatushan on tuomarina tässä kaupungissa nyt. Viekää sinne. Jeesus tuodaan Pilatuksen eteen. Uudelleen. Alkaa uusi kuulustelu. Ja se on järkyttävä kuulustelu. Siinä ympärillä on Jeesuksen syyttäjiä. Mikä sanoo mitäkin? Yksi sanoo, että hän on sanonut, että minä hajotan maahan tämän temppelin ja kolmessa päivässä minä sen rakennan. Hän on temppelin häpäisiä. Joku tulee ja sanoo, että hän on Jumalan poika. Hän on pilkanut Jumalaa sanomaan, että hän on Jumalan poika. Pilatus kuuntelee siinä. Kirjurit ovat siinä pöytänsä ääressä, panevat muistiinpanoja ylös tästä oikeudenkäynnistä. Niitä piti olla vähintään 3 kirjuria roomalaisessa oikeudenkäynnissä. Kiihtynyt kansajoukko on siinä ympäri. Lopulta Pilatus suostuu heidän pyyntöönsä. Ja ratkaisevia hetki oli se, kun Pilatus oli jo mielessään päättänyt, että jos minä päästäisin hänet, niin kansajoukko huusi, jos päästät hänet, et ole keisarin ystävä. Jos päästät hänet, et ole keisarin ystävä. Sillä joka sanoo itseänsä kuninkaaksi, asettuu keisaria vastaan. Ja tämä mies on sanonut, että hän on kuningas. Ja siinä kaiken keskellä tulee Pilatuksen vaimo vielä siihen miehensä viereen. Ja kuiskaa miehensä korvaa ja sanoo, että Pilatus, älä satuta kättäsi siihen vanhurskaaseen mieheen, sillä minä olen tänä yönä paljon kärsinyt unessa hänen tähtensä. Pilatus, älä koske tuohon mieheen. Ja Pilatus on kuin tulessa. Tämä keisarin ystävyys. Kansajoukon huuto ja meteli. Kansan suosio. Ja tuossa edessä runneltu mies, pilkkapuvussa, orjan tappurakruunu päässä, sidottuna, köytettynä. Ei. Kyllä keisarin ystävyys merkitsee minulle enempi kuin tuo mies. Tämä kansajoukon suosio, kyllä se on sittenkin minulle tärkeämpi kuin tuo halveksittu, runneltu mies. Ja Pilatus tekee päätöksensä. Ottakaa te ja tuomitkaa hänet, ristiinnaulitkaa hänet, tehkää hänelle lakinne mukaan. Ja siellä on pesuvati, jossa on vettä. Pilatus pesee käteensä siinä kansajoukon edessä ja sanoo, syytön, minä olen tämän miehen vereen. Mutta ei hän voinut sillä syyttömäksi itseänsä tehdä. Mikään vesi ei pese pois ihmisen syntejä. Ei Pilatuksen, eikä sinun, eikä minun, eikä kenenkään syntejä. Ei pese minkäänlainen vesi pois. Synnit pesee pois vain Jumalan pojan sovintoveri. Ja tämän jälkeen, kun Pilatus oli tehnyt tämän ratkaisun, niin Jeesus ruoskitaan. Sillä se oli roomalaisten tapa, että kaikki kuolemaan tuomitut, niin ensiksi ruoskittiin häpeän paalussa.
Se oli kahdenlainen ruoskimistapa, minä en tiedä kumpaa siinä on käytetty. Sitä ei kai kukaan voi todistaa varmuudella. Toinen oli se, että ranteista vedettiin uhri ylös köysillä, että vähän varpaat oli kohonneet maasta. Ja sitten tämä uhri ruoskittiin siihen. Toinen ruoskimistapa, että siinä oli paalu. Ja tähän paaluun köytettiin uhri kiinni ja sitten ruoskittiin siinä paalussa. Jompaa kumpaa siinä on käytetty. Ja roomalaisten nämä ruoskat, joilla he ruoskivat, siinä oli keppi, puolen metrin mittainen keppi. Ja siitä lähti sitten nahka suikaleita. Siinä saattoi olla puolisen tusinaa. Ja sitten aina jonkun 10 sentin päässä solmu. Sitten nämä saattoi olla myöskin eläinten suolista tehtyjä tällaisia suikaleita. Ja sillä sisällä oli metallin paloja tai luun siruja. Ja tällaisilla he tavallisesti ruoskivat uhrinsa. Ja Jeesus on köytetty siihen kiinni. Ja nyt nämä miehet, jotka saatana on saanut täysin hallintaansa ja valtaansa, ne alkavat ruoskimaan Jeesusta. Ja ne lyövät hänen ruumiinsa niin rikki ja hänen lihansa niin rikki ja verille, että Raamattu käyttää niin järkyttävää kieltä hänestä ja sanoo, että hän ei ollut enää ihmislasten kaltainen, sillä niin runneltu oli hänen muotonsa. Koita kuvitella, minkälainen on ihminen, kun hänet on niin hakattu ja ruoskittu, että hän ei ole enää ihmislasten kaltainen. Jeesus oli ainoastaan yhtä ainoata, verihyytelö ja lihahyytelöä. Jokainen paikka hänen ruumissaan oli hakattu verille ja rikki. Ja mitä siinä tapahtui silloin, kun he ruoskivat häntä? Silloin sinun sairautesi ja sinun syntisi, ne lyötiin hänen ruumiiseensa. Jokainen sinun sairautesi lyötiin hänen ruumiiseensa. Ei ole olemassa maailmassa sellaista sairautta, kipua, kärsimystä ja tuskaa, jota Jeesus Kristus ei olisi ruumiissaan tuntenut tuona hetkenä. Ja hänet tehdään myöskin synniksi. Raamattu sanoo, Jumala heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelkamme. Jumala heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelkamme. Jumala heitti hänen päällensä. Hänen kasvonsakin ovat niin hakatut rikki, että Raamattu sanoo, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. Että ihmiset kauhistuivat, vaikka ne olivat niin vihan vallassa, niin ihmiset kauhistuivat, kun he lopulta näkivät hänen kasvonsa, peittivät kasvonsa, eivät voineet katsella tuota runneltua miestä hetkeen, ennen kuin jälleen saivat tasapainonsa. Sitten hänen päällensä asetetaan risti, tuo veriseen selkään. Tuo ristihän oli melko pitkä, koska sen täytyy olla niin korkea, että ristille naulittu on noin metrin verran jalat maasta ylhäällä. Ja sitten lähdetään kävelemään sitä kärsimyskatua sieltä Pilatuksen palatsista kohti porttia ja sitten portista pääkallon paikalle. Te, jotka olette käyneet Jerusalemissa, niin te tiedättekin, minkälainen tuo katu on. Sehän nousee sieltä alhaalta laaksosta sinne portille päin. Ja sehän on kivitetyt raput rappujen jälkeen. Ja noihin rappuihin on hakattu uurteet. Joka ainoaan rappuun, siinä on monta uuretta, ne on vähän pidemmät kuin nämä meidän raput täällä, tuon mittaiset. Ja ne uurteet on sen tähden, kun eläimet kulkevat myöskin näitä samoja rappuja ylös ja alas aasit, niin kuin tänään nytkin, kun olimme siellä. Pari viikkoa sitten, niin aasit kävelivät näitä samoja rappusia, ettei ne luiskahtaisi siinä rapuilla. Koitapas ajatella, kun tuo raskas, painava risti on Jeesuksen harteilla. Ja kun hän kävelee näitä rappusia hiljaa ylöspäin, tuo ristin toinen pää hankaa siellä maata. Aina tulee tuommoinen korkeampi kohta. Ja sitten siinä rapussa on nämä hakatut kolot, kun se risti
Jokaisessa kolossa aina tekee määrätyn liikkeen, miten se hankaa Jeesuksen veristä selkää. Lopulta Jeesus kaatuu ristinsä alle, kaatuu siihen kiviselle rapulle. He yrittävät saada hänet ylös, roomalaiset ruoskamiehet lyövät häntä, mutta hän ei jaksa enää nousta. Veren hukka on ollut jo niin suuri. Sieltä sattuu juuri tulemaan eräs Simon kyyreneläinen mies, ja he pakottavat hänet kantamaan hänen ristinsä loppumatkaan. Siellä on muutamia naisia tienvarressa, kadunvarressa. Ja kun ne näkevät tämän runnellun miehen, Raamattu kertoo, että he itkivät. Jeesus huomasi sen ja sanoi, että älkää minua itkekö. Itkekää itseänne ja lapsianne, sillä jos tämä tehdään tuoreelle puulle, niin mitä tapahtuukaan kuivalle puulle. Tuovat hänet Golgatalle, naulitaan kirouksen puuhun ja tuo paalu nostetaan pystyyn ja kaksi ryöväriä hänen rinnallensa. Ja siellä hän riippuu 6 pitkää tuntia. Jeesus lausuu ristillä ollessaan vain 7 lausetta. Raamattu kertoo tapahtumista, kun Jeesus on siellä ristillä. Raamattu kertoo ihmisistä, jotka menevät siitä ohitse ja he nyökyttävät hänelle päätänsä. Toiset sanovat, muita hän on auttanut itseänsä, ei voi auttaa. Astukoon nyt alas. Ylipapit ja muu papisto on siinä ristin lähellä. Hän on sanonut olevansa Jumalan poika. Jos Jumala on nyt miellistynyt häneen, auttakoon nyt Jumala häntä ja astukoon hän alas, niin me uskomme häneen. Toiset sanovat, muita hän on auttanut, itseään ei voi auttaa. Ryövärit siinä 2 puolen puhuvat hänelle. Toinen sanoi, jos sinä olet Jumalan poika, niin auta nyt itseäsi ja auta meitä ja asutaan alas tältä ristiltä. Ja molemmat ryöväritkin pilkkaavat häntä siinä ensin alussa. Toinen ryöväri sitten myöhemmässä vaiheessa herää, ei totisesti, tämä on vanhurskas mies. Ja hän irtaantuu siitä toisesta ryöväristä ja kääntyy ja katsoo Jeesukseen päin. Eihän muuta voinut kuin päänsä kääntää. Ja sanoo, Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Jeesus sanoi hänelle, tänä päivänä sinä olet oleva minun kanssani paratiisissa. Ryövärin kasvot kirkastuvat. Tänä päivänä tuon miehen kanssa paratiisissa. Raamattu ei paljon kerro tästä tapahtumasta. Mutta me vaan voimme tajuta, miltä se tuntui tästä miehestä. Mies oli tuomittu ristille kuolemaan. Ja 1-2 hän kohtaa siinä rinnallansa toisen ristiin naulitun, joka antaa hänen syntinsä anteeksi. Pelastaa hänet, lupaa hänelle paratiisin ja vielä tänä päivänä. Toinen ryöväri jatkoi pilkkaamistaan ja kadotti sielun. Jeesus huusi, minun on jano. He toivat katkeralla, etikalla sekoitettua juomaa. Tarjosivat sitä hänelle seipään nenässä joku sieni. Mutta Raamattu sanoo, että maistettuaan sitä hän ei halunnut sitä juoda. Sitten Jeesus rukoilee. Isä. Anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Oi sitä jumalallista rakkautta, mikä oli hänen sydämessään. Anna isä heille anteeksi. Siellä hänen ympärillään nämä pilkkaajat, herjaajat, lyöjäajat, solvaajat, sylkijät, kiroilijat. Isä,
anna heille anteeksi. Anna heille anteeksi. Tapahtuu merkillinen ihme luomakunnassa yhtäkkiä. Aurinko pimenee, koko luomakunta pimenee, kaikkialla tulee pimeys, joka kesti lähes 3 tuntia. Ja kun tuo 3 tuntia on kulunut kohta loppuun ja kello alkaa olla meidän aikaamme 15, tuolta pimeyden keskeltä kuuluu valtava huuto. Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Jumala hylkäsi oman ainosyntyisen poikansa Jeesuksen Kristuksen. Jumalan tuomio lankesi hänen päällensä. Jumalan rangaistus lankesi hänen päällensä. Jumalan viha kohtasi hänen omaa rakasta poikaansa. Jumalan kirous synnin tähden kohtasi häntä. Ja mikä järkyttävintä, Jumala peitti häneltä kasvonsa ja hylkäsi hänet. Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Jeesus maistoi sinä hetkenä, mitä on ero elävästä Jumalasta. Jeesus maistoi ja koki sielussa ja olemuksessaan ihan kaikki sen pimeyden kauhut ja tuskat. Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Aikaisemmin Getsemaanessa, kun hän puhui Jumalalle, hän puhui isä, ja hän aina puhui isästä. Mutta nyt hän huutaa langenneen ihmisen tasolta, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Sitten jonkun ajan kuluttua hän sanoo, isä, sinun käsisi minä annan henkeni. Pimeys alkaa väistymään, auringon säteet alkaa jälleen valaisemaan Golgatan kukkulaa. Jeesus vielä kerran kokoaa voimansa ja huutaa, Raamattu kertoo tämän huusi, se on täytetty, ja kallistaa päänsä ja antaa henkensä. Jeesus Kristus oli kuollut. Hän oli sovittanut sinut ja minut Jumalan edessä. Hän oli maistanut sen tuomion ja kirouksen, mikä tulee synnin tähden. Hän oli maistanut Jumalan vihan tuomion miekan sielunsa syvyyksiä myöten. Hän oli vienyt ristille sinun ja minun synnit ja sairaudet ruumissaan. Hän oli täyttänyt lain, jota kukaan ihminen ei ollut koskaan voinut täyttää, ei edes Mooses. Hän täytti lain. Se on täytetty. Temppelin esirippu repesi temppelissä ylhäältä alas asti 2 kappaleeksi. Tuo esirippu oli lähes 10 senttimetrin paksuinen vaate, joka erotti kaikkein pyhimmän pyhästä siellä temppelissä. Jeesuksen kuolemassa tuo temppelin esirippu repesi 2. Nimittäin juutalaisten kaikkein pyhimpään hän ei saanut kukaan ihminen mennä, muuta kuin ylimmäinen pappi 1 kerran vuodessa. Ja silloinkin, kun ylimmäinen pappi 1 kerran vuodessa meni tuohon kaikkien pyhimpään, hänellä täytyy olla karitsan uhriverta mukanansa viedessään sen sinne omien syntiensä ja kansan syntien tähden. Ja hänen täytyi mennä sinne yksin. Mutta koska kansa pelkäsi, että jos kaikki ei ole kohdallaan siellä kaikkien pyhimmässä, ja tuo ylimmäinen pappi kuolee sinne kaikkien pyhimpään ja kukaan ei voi noutaa häntä sieltä pois, niin tavallisesti tämän ylimmäisen papin ympäri oli köytetty nuora. Ja tämän nuoran toinen pää jäi sitten tänne temppeliin silloin, kun ylimmäinen pappi meni sinne kaikkien pyhimpään. Ja jos hän kuolee, niin hänet voidaan vetää sieltä tällä nuoralla pois. Nyt
Jeesuksen ristin kuolemassa tämä temppelin esirippu repee kahtia. Ja kaikkein pyhin tulee näkyviin temppelissä. Ja se tahtoi sanoa sitä, että Jeesus Kristus oman ristin kuolemansa, uhri kuolemansa kautta avasi tien kaikkein pyhimpään. Taivasten valtakuntaan. Ja Jumalan kiitos. Häneen ei tarvittu käyttää jotakin narua, että jos hän kuolee, tavat voidaan vetää takaisin. Vaan Jumala mielistyi hänen uhrikuolemaansa. Ja Jumala otti hänet vastaan synnin ja kuoleman voittajana, lain täyttäjänä, ihan kaikkisen autuuden aikaansaajana jokaiselle, joka ikinä uskoo häneen. Oi ihmeellinen Jeesus Kristus, Jumalan poika. Vihollisjoukot riehuivat siellä ristin ympärillä. Ja suurinta juulaa perkele piti joukkoineen. Koska saatan oli vainannut Jeesusta heti Jeesuksen syntymästä asti. Ja oli aina halunnut tappaa ja tuhota Jeesuksen. Mutta ei voinut, koska hänen aikansa ei ollut kuolla ennen kuin nyt. Mikään ei tapahdu Jumalan maailmassa muuta kuin juuri silloin, kun Jumalan kello käy. Mutta nyt Jeesus oli kuollut. Ja saatana riemuitsi siitä, että tuo villitsijä on pois maan päältä. Kuollut. Kuolipas hän niin kuin kaikki muutkin kuolevaiset. Ja Raamattu kertoo Jeesuksesta, että hän astui alas tuonelaan. Astui alas tuonelaan. Ja minä uskon, että Jeesus jo silloin, kun hän ristillä kuoli ja kallisti päänsä, että hän silloin astui sen jälkeen heti alas tuonelaan. Miten hän olisi muuten voinut viedä paratiisiin samana päivänä ryöväri ristiltä, ellei hän heti astunut alas tuonelaan. On aivan varmaa, että vihollinen ensin iloitsi siellä, kun Jeesus oli kuollut. Ja luuli, että Jeesus tulee sinne muiden kuolevaisten joukkoon ja jää tuonelaan, niin kuin kaikki muutkin ovat jääneet. Tuonelassaan oli kaksi osastoa. Toinen oli jumalattomien osasto ja toinen oli vanhurskasten osasto. Ja jokainen ihminen Aadamista lähtien oli aina astunut alas tuonelaan. Jumalattomat menivät aina sinne jumalattomien omalle osastolle, mistä Raamattu kertoo Jeesus itse rikkaasta miehestä. Ja vanhurskaat menivät Abrahamin helmaan. Ja sinne olivat menneet Mooses ja kaikki muut vanhan liiton pyhät. Ja he olivat siellä omalla alueellansa. Mutta suuri juopa oli välissä. Nyt kun Jeesus tuli alas tuonelaan, vihollinen ryömuitsee, tulitpa sinä tänne alas. Minä olen mielessäni ajatellut, minkälainen hetki heistä voi järjellä täysin käsittää, sehän on mahdottomuus. Mutta kyllä se on täytyy olla valtava hetki, kun Jeesus tulee sinne ja saatana siellä sanoo, sinä tulit, minä voitin sinut, minä tapoin sinut, nyt sinä olet kuollut niin kuin muutkin ihmiset. Jeesus seisoo kuin majasti kuoleman voittajana ja sanoo, että avaimet, avaimet. Vihollinen antaa avaimet hänelle. Minä olen näkemässä, kun Jeesus kääntyy sinne osastoon, missä vanhan liiton pyhät ovat. Kohottaa oikean kätensä, koska Raamattu sanoo, apu on sankarin kädessä. Ja hän itse sanoo, minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Ja hän kohottaa oikean kätensä ja sanoo vanhan liiton pyhille, tulkaa! Raamattu kertoo, hän vei paljon vankeja saaliinaan. Ja hän tyhjäsi koko vanhan liiton osaston sieltä tuonelasta. Ja astuu ulos voittajana. Ja paratiisin portit aukenee. Ja juuri silloin, kun hän kävi alalla tuonelassa, roomalaiset sotilaat hakkaavat toisten ryöväreitten. Ei Jeesus ollut ryöväri, vaan niitä, jotka olivat siellä. Sääriluita rikki, joudutaakseen niiden kuolemaa, etteivät jäisi auringonlaskuun asti ristille. Jeesus ottaa tämän toisen ryövärin hengen
ja vie hänet paratiisiin. Halleluja. Yhdessä vanhan liiton pyhien kanssa. Tuli pääsiäisaamu. Hän nousee ylös haudasta ja hän osoitti elävänsä. Hän ilmestyi ensin muutamille naisille, sitten Pietarille ja muille, opetuslapsille, sitten 400-500 veljelle yhtä aikaa. Ja hän ilmestyi kerta toisensa jälkeen. Hän oli ylös noussut ja hän osoitti elävänsä. Ja sitten hän nousee helatorstaina Öljymäen vuorelta ylös taivaaseen. Ja 10 päivää sen jälkeen hän lähettää pyhän hengen ja oli tullut helluntai. Tuli todistus alas taivaasta Jumalan valtaistuimen luota, että Jeesus elää. Tämä ylimmäinen pappi elää. Mistä kukaan tällä maan päällä olisi voinut tietää, että Jumala on hyväksynyt hänet? Että hän elää siellä korkeudessa. Mistä kukaan olisi voinut sen tietää? Että Jumala lähetti todistuksen, lähetti pyhän henkensä helluntaipäivänä. Ja tuli niin voimalla ja sellaisella väkevyydellä, että koko Jerusalem oli kuohuksissa monta vuotta sen jälkeen, kun tuo humaus taivaasta tuli helluntaipäivänä alas. Ja ensiksi opetuslapset täyttyivät pyhällä hengellä. 3000 ihmistä pelastui ja sen jälkeen jatkuvasti uudet ja uudet miehet ja naiset kohtasivat ylösnouseen Kristuksen ja saivat syntinsä anteeksi. Tämä Jeesus, joka ristiinnaulittiin, on ylösnoussut ja elää tänä päivänä. Ja jos sinä panet hänen sielunsa vikauuriksi, sinäkin saat elää. Sinä saat syntisi anteeksi, saat uuden elämän. Sinusta tulee Jumalan lapsi, uudesti syntynyt, pelastunut ihminen. Ja sinä voit silmän räpäyksessä tai hetkessä, sinä voit parantua sinun ruumiillisista vaivoistasikin. Sillä profeetta Jesaja näki jo 730 vuotta ennen ristin tapahtumaa. Hän näki jo Jeesuksen kärsimyksen ja huudahtaa siellä luvussa 53. Hänen haavojensa kautta me olemme parannetut. Hänen haavojensa kautta me olemme parannetut. Ei sano me tulemme, vaan sano me olemme. Me olemme hänen haavojensa kautta parannetut. Ja sinun sairautesi ja sinun syntisi ne vietiin tässä yhdessä ainoassa ruumiissa ristinpuun päälle. Ja ala tänä päivänä ylistämään Jeesusta. Kiitos Jeesus, että sinä veit minun sairauteni ja syntini ruumiissasi ristille. Herra, minä ylistä ja palvon sinua. Ja kuule, pyhä henki välittää sinulle pelastuksen ja terveyden. Sinä koet Jeesuksen sovintoveressä syntien anteeksi saamisen. Kaikki syntisi saat anteeksi. Ja sinä voit kokea ruumin terveyden, kun Jumalan voima lankeaa sinun yllesi. Niin sinä voit parantua mistä sairaudesta tahansa. Koska kaikki sinun sairautesi on lyöty jo hänen ruumiiseensa. Ja ne on viety ristille. Ja kun hänet otettiin ristiltä alas ja hänet pantiin hautaan, sinun sairautesi ja syntisi meni sinne. Halleluja. Sinä olet tänä päivänä vapaa kiittämään ja ylistämään Herraa. Sanokoot sieluvihollinen mitä tahansa, mutta se on tapahtunut tosiasia, että Jeesus on kuollut ja ylösnoussut. Sitä ei voi tehdä mitättömäksi, ei mikään mahti maailmassa. Hän on jo kuollut ja ylösnoussut ja elää tänä päivänä. Nyt me nousemme ylös ja palvomme yhdessä Herraa. Annamme hänelle kaiken kiitoksen, kaiken kunnian ja kaiken ylistyksen. Sillä yksin hänelle kuuluu kiitos, kunnia ja ylistys. Oi ihmeellinen Jeesus Kristus. Halleluja. Minä uskon, että täällä on monta tänään, joka rakastaa koko sydämestänsä Jeesusta. Eikä hyväksy ketään muuta Jumalaa hänen rinnallensa kuin tämä ristiin naulitun Jumalan aino syntyisen pojan. Oi mitäs jonkaan, kun me kerran näemme hänet kasvoista kasvoihin, sellaisenaan kuin hän on. Oi ihmeellinen Jeesus, mitä on seisua kerran valtaistuimen edessä, nähdä nuo kasvot,
joissa on arvet muistutuksena siitä, että ne ovat tulleet minun syntieni tähden. Nähdä kerran tuo pyhä otsa, jossa on ollut piikki kruunu, sen tähden, että minä saan kerran kruunun, jossa ei ole piikkejä. Nähdä kerran nuo kädet, jossa on arvet, jotka naulittiin kirouksen puulle, sen tähden, että minun käteni olisivat vapaat saatanan vallassa. Nähdä nuo jalat, jossa on naulojen jäljet, todistamassa, että nuo jalat naulittiin kerran kiinni, että minun jalkani olisivat vapaat kulkemaan Jumalan teitä vapaudessa. Voi katsoa häntä kasvoista kasvoihin ja palvoa häntä. Ja nähdään hänet sellaisenaan kuin hän on. Nyt me näemme kuin kuvastimesta arvoituksen tavoin, mutta silloin me näemme hänet kasvoista kasvoihin, kun seisomme hänen edessään valkoisissa vaatteissa. Ja nyt me ylistämme hänen pyhää nimiänsä siitä, että hän on sovittanut sinut ja minut, vienyt sinun sairautesi ja minun sairauteni ruumiissaan ristinpuun päälle, ja että hän on lähettänyt pyhän henkensä, joka lepää meidän yllämme juuri nyt tässä hetkessä. Halleluja!